Morjesta pöytään. Se olisi taas Apassilan asiaa. Me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2015 valmistunut Pound of Flesh, jonka ohjasi semmonen mies kuin Ernie Barbarash. Kyllä, kyllä. Hän on Dammen kanssa tehnyt yhteistyötä ennenkin, joten Six Bullets ja Assassination Games ovat hänen käsialaa, joten mun puolesta Ernie Barbarashista on turha puhua mitään. Käydään leffan juoni nyt pikaisesti läpi. Van Damme esittää semmoista Deacon Lyle-nimistä tyyppiä, joka on entinen palkkasotilas, entinen legionialainen. Ja hän matkusti Filippiineille Manilaan, missä hänen broidi asuu tyttärensä kanssa. Hänen tytär on voi todella todella huonosti ja Van Damme tulee tai tytär tarvii uuden munuaisen ja Van Damme tulee ja luovuttaa oman munuaisensa tyttärelle, tai siis sille veljensä tyttärelle. Paria päivää ennen sitä itse leikkausoperaatiota, niin Van Damme menee vähän viihteelle. Hän pelastaa sellaisen naisen, jota yritetään ryöstää ja sitten samalla se johtaa sit siihen, että Damme pääsee vähän pukille sit siinä. Aamulla hän erää ihan jäätävä hedari, selkä kipeä, paikat ihan vitun paskana. Ja huomaa, että hänen toinen munuainen on varastettu. Siinä sitten alkaa sellainen Damme vähän niin kuin yrittää sitä munuaista saada sitten takaisin. Se pitää saada nopeasti takaisin, koska sillä tyttärellä, veljen tyttärellä on pikainen tarve sille munuaiselle. Musta jotenkin tuntuu, että Damme on sen taustajoukkonsa kanssa istunut alas ihan aidosti miettimään, että onko joku aihe tuolla rikollismaailmassa, mitä ei olla vielä käyty läpi, niin kuin että Damme olisi näytellyt siinä. Niin siellä on sitten joku sanonut, että hei, hei, laittomat elinsiirrot, siellä pöydässä ollaan niin ja tiiäksä, nyt me keksittiin vittu, nyt ollaan niin, tiedätkö, idearikkaita ja saatana. Leffan ongelmahan on taas kerran se, että rahaa ei oo. Tää leffa on todella halvalla taas tehty. No, tää on kuvattu Filippiineillä, siellä on ilmeisesti tosi halpaa kuvata. Leffa on taas kerran semmonen näin, että mä väitän, että mä en viikon kuluttaa tästä kauheasti muista. Mutta tässä leffassa oli oikeasti tosi raakoja kohtauksia, tämä oli tosi väkivaltainen, joten leffa saa multa sen takia tosi paljon anteeksi. Ja eikä se juonikaan niin huono sitten loppujen lopuksi ollut, että tässähän tulee näitä sivujuttuja sitten, mikä tekee kirjoittamisesta vähän paremman ja leffan seuraamisestakin vähän miellyttävämmän. Ja Van Damme oli mun mielestä ihan hyvä. Ihan ok, ihan hyvän ja ok välillä siinä jossain pyöritään. Damme alkaa olemaan ikämies ja se alkaa nyt hänen kasvoistansa aika vahvasti näkymään. Dammella on ollut hieno ura takana. Tuskin hän on pelkästään rahan takia tätä tehnyt, vaan kyllä tässä on varmasti ollut just se, että onko vielä joku aihe, mitä ei olla käsitelty, mistä voitaisiin vähän niin kuin Dammen moraalinen jälki jättää jälkeensä sinne, että tähtiä multa tulee 2 kappaletta. Ei tällä oikein voi antaa enempää, koska tää oli taas Dammen varassa aika pitkälti. Mulla ei ollut harmainta helvetin aavistusta, ketä nämä pahikset oli. Mutta tohon aikaan Damme teki tosi näitä halpoja elokuvia, niin hän oli se ainoa tähti ja loput sitten kaivettiin tyyliin paikallisesta pubista, mutta ei siinä mitään, 2 tähteä saa riittää. Me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2018 valmistunut Kickboxer Retaliation, jonka ohjasi semmonen mies kuin Dimitri Lokothetis. Hän on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Body Shot, jota tähdittää sellainen herra kuin Robert Patrick. Kurt Sloan. Hänestä on tullut vapaaottelun supertähti Yhdysvalloissa ja ei siinä. Heränä iltana hän sitten vaan
menettää tajuntansa, kun kaksi herraa saapuu tonne takahuoneeseen sähkötainuttimien kanssa ja sanovat, että sinä olet syyllistynyt aikanaan murhaan. Sinä olet murhannut aikanaan Tonk Poon. Ja seuraavaksi sitten herätäänkin bangkokilaisesta vankilaista, johon sitten Kurt Sloan on joutunut Thomas Moore-nimisen promoottorin toimesta. Sitä Thomas Moorea esittää sitten Christopher Lambert. Ja hän haluaa järjestää vielä yhden ottelun Kurtille Monkut-nimistä tyyppiä vastaan, joka on eräänlainen sellainen superdopingien tulos. Eli tää jätkää niinku, se on sellainen 2,5-metrinen ukko ja painaa yli 200 kiloa pelkkää lihasta. Sitä Monkuttia esittää sitten Halfor Björnsson, eli sama mies, joka näyttelee Game of Thronesissa sitä saatanan isoa jättiläistä, joka suojelee sitä yhtä mimmiä siinä. Samalla sitten Kurt yrittää vähän niin kuin keksiä, miten tästä niin kuin selviää. Hän sitten tapaa myöskin siellä vankilassa tämän Master Durantin, joka on myöskin samoista seurauksista joutunut samaan vankilaan. Se vankilameininki on Taimaassa pikkasen erilaista, joten saatte sitten itse katsoa. En kerro enempää. Voi saatana, ei tää... Tää on edelleen näissä ne samat ongelmat kuin tässä ekassa leffassa. Eli voltteja taas heitellään niin saatanasti ja tällä ei ole niinku mitään tekemistä Thai-boxingin kautta kickboxingin kautta kanssa, siis tällä leffalla. Mä en tiedä, kelle tää on suunnattu. Vittu, näitä on näitä leffoja niin saatanasti, missä näitä voltteja heitellään. Mä en näistä välitä pätkääkään. No, Damme oli taas hieman ärsyttävä, mutta ei ollut likimainkaan yhtä ärsyttävä kuin ekassa osassa. Mutta tarpeeksi ärsyttävä kuitenkin. Ja tää leffa niinku vittu... Tässä alkaa tulemaan näitä yliluonnollisia juttuja mukaan tähän. Ja... Koska siis tää Björnssoni, tää vitun iso äijä, niin se on pumpattu niin ihmeaineella täyteen. Mitäs muuta pitäisi sanoa? No, kuten edellisessäkin osassa, niin tässä osassa näyttelee myös ihan saatanasti UFC-ottelijoita. Muun muassa Wanderlei Silva, jonka lempinimi on X-Murderer, niin hän näyttelee yhtä Chud-nimistä tyyppiä, joka tulee vittu kirven kanssa päälle, eli hänen lempinimensä mukaisesti. Ja tässä muita tässä näyttelee, no yhtä selostajaa taisi näytellä semmonen mies kuin Frankie Edgar, joka oli entinen kevytsarjan maailmanmestari. Sitten tässä näytteli myöskin Crazy-sukua. Renzo Crazy muun muassa näyttelee tässä pientä osaa. Ja sitten myöskin Mike Tyson näyttelee tässä sellaista Briggs-nimistä hahmoa, joka alkaa opettamaan tuolle Kurt Sloanille, miten nyrkkeillään vähän tehokkaammin. Tässä tapahtui ihan koko ajan, mutta kun musta tuntuu, että nämä samat tapahtumat, kaikki samat koreografiat viedään vaan niin kuin kohtauksesta toiseen eteenpäin. Tämä on ihan käsittämätön elokuva. Mä en oikein saanut mistään kiinni. Tylsä tämä ei ollut missään nimessä, mutta pituutta tässä oli taas vitusti liikaa, olisi voinut jättää ihan kevyesti joku parikymmentäkin minuuttia pois ja pari tappelukohtausta pois. Niin elokuva olisi ollut paljon tiiviimpi ja sitten sitä olisi ollut miellyttävämpi kattoa. Oli sitten voinut myös panostaa lopputappeluun. Se oli ylipitkä, valitettavasti. Todella ylipitkä. Siitä olisi voinut ottaa sen 5-10 minuuttia pois sitä lopputappelusta. Meidän vittu, se vaan jatku. Siinä alkoi tulee hukuttamiset mukaan ja sitten vielä miekatkin jostain kumman syystä, niin mä olin vaan, että ai saatana. Joten turhaan me tästä enää mitään sen kummempaa puhutaan, joten mä annan tälle tähdet sitten. Tähtiä tulee 1,5 kappaletta.
Tuli puoli enemmän kuin ensimmäisellä osalla. Sen verran enemmän mä tämän parissa kuitenkin viihdyin. Musiikit oli paljon paremmat meidän tässä kuin edellisessä osassa, joten puoli tähteä tuli vaikka musiikeista sitten. Vuonna 2017 valmistui semmonen elokuva kuin Kill 'Em All. Mulla on tää Nordic Blu-ray tässä, jonka ohjasi semmonen mies kuin Peter Malota. Hän on semmonen stunttilegenda. Hän on näytellyt paljon muun muassa Van Dammen elokuvissa. Esimerkiksi Questissä hän on se espanjalainen flamingotappelija. Ja taitaa olla myöskin Orderissa se suihkulähdetappelu. Tappelussa Van Dammen vastapuolella. Elokuvan tapahtumat sijoittuvat Los Angelesilaiseen sairaalaan. Van Damme esittää semmoista Philip-nimistä hahmoa, joka tuodaan sairaalaan. Hänellä on ampumisjälkiä. Hän on ottanut osumaa ja tarvii pikasta hoitoa. Pian, hyvin pian hänen saapumisensa jälkeen sinne myöskin saapuu lauma aseistettuja terroristeja sitten perään. Semmoinen sairaanhoitaja alkaa jeesaamaan Van Dammea ulos sieltä sairaalasta ehjänä. Elokuvan pääosassa ei varsinaisesti ole nämä Dammen jutut siellä. Elokuvan pääosassa ovat, usko tai älä, niin kuulustelut. Sitä, kun sitä sairaanhoitajaa kuulustellaan, niin ne elokuvan niin kuin tapahtumat sijoittuu sinne. Aina kun häntä kuulustellaan, niin hänen sitten samalla näytetään hänen kuvakulmasta, miten tämä juttu on mennyt. Ja aika armoton. Sanotaan ihan suoraan, että jos jotain leffaa tähän pitäisi verrata tähän, niin se on ehdottomasti Usual Suspects, Epäillyt. Sillä on ihan samanlainen kulku siinä niissä kummassakin elokuvassa mun mielestä. No, tässä elokuvassa on muita näyttelijöitä, muun muassa Peter Stormare, joka näyttelee sitä yhtä kuulustelijaa. Agentti Mark Holmania muistakseni. Ketäs muita tässä näyttelee? Tässä näyttelee Maria Conchita Alonso, joka näyttelee myöskin yhtä niistä kuulustelijoista. Nainen hän on erittäin tunnettu etenkin 80-luvulta ja 90-luvun alusta. Muun muassa näytellyt Running Manissa naispääosaa. Ja muun muassa myöskin Predator 2:ssa yhtä poliisia näyttelee. Tunnettu näyttelijä. Tässä on ihan hyviä toimintakohtauksia ja aika verisiä tälleen, mutta aika pian tämä alkaa mulla taas syömään. Näissä on se sama ilmiö ollut näissä Dammen viimeisimmissä elokuvissa se, että nämä on niin vitu halvalla tehty ja se näkyy ja se alkaa tuntumaan. Ja tää periaatteessa tämä leffa on kuvattu jossain 3-4 eri huoneessa. Ja tähtiä tulee tälle elokuvalle tasan 2 kappaletta. Tämä on niin armoton Usual Suspects. Raiskaus meinaan noin ihan lopputvistejä myöten niin melkein. Melkein ihan kuin sama elokuva. Ihan ne tietää, jotka on Usual Suspectsin nähnyt, että mitä mä tarkoitan. Me siirrytään seuraavaan elokuvaan, joka on vuonna 2018 valmistunut Blackwater, jonka ohjasi semmonen mies kuin Pasha Patrikki. Ei sanonut mitään. Kattelin, että tää on se hänen ainoa elokuva, minkä hän on ohjannut. Hän on päällimmäiseksi ohjannut semmoisia P-luokan, ei ohjannut, vaan kuvannut P-luokan elokuvia. Eli hän on kuvaaja lähinnä. Van Damme esittää sellaista Wheeler-nimistä entistä agenttia, taitaa olla CIA:lla entinen agentti, joka saa tehtäväkseen kuljettaa tollanen salainen muistitikku eteenpäin. No, kesken sen tehtävän niin sanotusti ne on hotellilla hänen parinsa kanssa. Hänellä on suhde meinaan hänen pariin. Niin sinne hyökkää sitten lauma CIA-agentteja, tappaa hänen parinsa. Ja
ottaa samalla Van Dammen sitten kiinni. Van Damme sitten herää sellaisesta sukellusveneestä, missä sitten käydään niin sanotusti salaisia kuulusteluja. Sukellusveneellä kun voi näppärästi siirtyä aina vieraille maanperälle tai vesialueille, niin siellä voidaan myöskin käyttää vähän näitä kidutusmenetelmiä kuulusteluissa. No, sen verran vielä voisi mainita, että siellä on sitten tyyliin jokainen hahmo, jota tässä leffassa esiintyy, on enemmän tai vähemmän mukana kurkkoa myöten tuossa jutussa. Joten mä en enää viittisi jatkaa tuota tuossa. Tämä on myös vähän sellainen leffa, että jos tästä lähtee liikaa kertomaan, niin sitten mä vittu paljastan kaikki. Täytyy sanoa, odotukset oli, tämä oli meidän ensimmäinen kerta, kun mä tämän leffan näin. Ja odotukset oli tasan nolla, mä en osannut odottaa oikein tästä mitään. Mutta foorumeilla kävi vähän keskustelua läpi, niin kyllä Damme-fanit ovat tästä ihan innoissaan ollut. Joten mä katsoin tämän vähän niin kuin avoimin mielin. Ja pian mä huomasin, että mä olin tätä leffaa jo 40 minuuttia toljottanut. Siis silleen, että mä tapitin tätä leffaa, eikä mulla ollut missään vaiheessa vaikeita tämän leffan kanssa. Mun puolesta siinä vaiheessa, kun siihen asti, kun Van Dammea alettiin niin sanotusti kuulustelemaan ihan tosissaan, ja siinä vaiheessa, kun Damme päättää karata sieltä, niin siihen asti leffa oli ihan saatana hyvä. Se oli ihan vitun briljantti. Siinä oli tosi helvetin hyvä tunnelma. Mä tykkäsin sitä tosi paljon. Siinä oli semmoinen, vähän semmoinen kauhumainen, että yhtään ei tiennyt mitä on tulossa ja yms. Millainen Damme oli? Damme oli loistava. Hän oli hyvä, etenkin Dolph Lundgrenin kanssa. Hänellä oli ihan sairaan hyvä puuki tässä. Mä tykkäsin, että ne vähän kuittaili toisilleen. Vähän silleen, että kun ne on niin kuin näytellyt tiedätkö, yhdessä, niin vähän samoista asioista kuittailee. Niin. Se oli hauskaa seurattavaa. Eli tässä siis näytteli myös Dolph Lundgren, kuten tuosta kannesta varmaan näkyy. Hän oli kyllä tosi pienessä osassa. Hän oli noin 13 minuuttia. Hän näytteli Van Dammen viereistä sellikaveria, joka semmoista Marko-nimistä tyyppiä, joka oli saksalainen erikoissotilas. Ne on yrittänyt kuulustella sitä vaikka ja millään, niin se ei suostunut edes pieräseen niillä. Se oli niin hauskasti sanottu. Ketäs muuta tässä näytteli? No yhtä CIA-agenttia näytteli myöskin Patrick Kilpatrick. Hän näytteli Ferris-nimistä agenttia ja Patrick Kilpatrick on muun muassa näytellyt Death Warrantissa näytteli sitä Sandmania. Tämä on toinen elokuva, mitä he tekevät Van Dammen kanssa yhdessä. Patrick Kilpatrick on aina loistava. Hänessä on semmoinen eräänlainen todella todella paha rujous. Ja mä pidän rujoista hahmoista. Tähdet kehiin. Tähtiä tulee tälle elokuvalle. 3 kappaletta. Kyllä, kyllä. En harkinnut enempää enkä vähempää. Elokuva oli ihan saatana hyvä siihen asti, kunnes ne kuulustelut tosissaan alkoi. Mutta ei se sen jälkeenkään mikään huonompi teos ollut. 3 tähteä on mun mielestä ihan briljantti. Tiedättekö mitä? Se olisi nyt sitten viimeinen elokuva, mikä mulla on Van Dammelta arvosteltavana. Ja se on sitten vuonna 2018 valmistunut Lucas, toiselta nimeltä tunnettu The Bouncer, jonka ohjas semmonen mies kuin Julien Leclerc. Hän on ohjannut muun muassa sellaisen ranskalaisen elokuvan kuin The Assault. Käydä sitten juonen kimppuun. Eli Van Damme on semmonen Lucas-niminen ikääntynyt portsari. Hän on yksinhuoltaja. Hänellä on synkkä menneisyys. Hänen vaimo on aikanaan kuollut Etelä-Afrikassa ryöstön yhteydessä. Ja hän on 8-vuotiaalle tytölle yksinhuoltaja sitten. No, eräänä päivänä
duunissa sitten asiat menee aika vituiksi. Sellainen saatanan kermaperäisen mulkku käy semmoisen tarjoilijan kimppuun siinä ja Van Damme heittää hänet pihalle. Äijähän ei suostu lähtemään ja yrittää käydä Dammen kimppu, jolloin Damme väistyy ja se jätkä lyö päänsä. Selviää, että sillä on jotain poliittisia suhteita sillä äijällä ja Van Damme tulee saamaan kenkää. Duunilla olisi taas pikaisesti tarvetta ja hän ottaa kaverinsa yhteyttä, joka sitten sanoo sillä, että joo, että erää sen strippiklubiin pääsi sportsariksi hommiin, mutta se on sellainen, että sieltä saa helvetin hyvät rahat, mutta sinne rekrytointi on vähän erikoinen. Eli sinne se rekrytointi tapahtuu silleen, että se viedään sinne strippiklubin kellariin, sinne tulee vitusti portsareita ja se, joka viimeisenä selviää sieltä, niin hän saa sen duunin. Pian sitten kytät ottaa Dammeen yhteyttä, että sulla on tämmönen juttu, että sua syytetään semmoisen henkilön pahoinpitelystä, että he saa sen jutun katoamaan, jos sä alat tekemään kytillä vasikan hommia. Joten Van Damme sitten sen strippiklubin omistajaan yrittää päästä lähemmäksi ja lähemmäksi. Hänellä aletaan tekemään, hänelle annetaan sellaisia tehtäviä, missä sitten tarvitaan vähän muskelia. Niin sanotusti vedellä vähän jengi lättyyn sun muuta. Hommat hän sitten alkaa menen enemmän tai vähemmän vituiksi. Olipas elokuva. Hieno päätös näille arvosteluille. Tää on, vittu, tää on likainen elokuva. Tää on ihan saatana likainen elokuva siis. Tässä on tosi pitkiä kamera-ajoja. Tässä on saatana hyvät musiikit. Tässä on saatanan uskottavat hahmot. Tää on tosi verinen. Tää on tosi realistinen. Van Damme ottaa ihan joka kerta osumaa. Tässä ei vittu kikkailla, ei mitään. Tässä tapellaan ihan aidosti hengestä tässä elokuvassa. Van Damme on tosi sympaattinen tässä. Mun tekee pahaa Van Dammen puolesta, miten häntä kiristetään kaikkeen paskaan tässä. Ja kaiken hän tekee vaan ja ainoastaan tyttärensä takia. Elokuva oli siis, mulle tuli vähän mieleen Taksikuski, että tässä ei kauheasti hyviä asioita tapahdu tässä elokuvassa. Tää on saatana tässä niinku kaikki se paska, mikä niinku on, niin siinä korostuu. Tässä tulee vähän myös Drive mieleen. Damme kun on vähän niinku aluksi kuski tässä ja tämmöstä. Ja joutuu heti sellaiseen kunnon tulitukseen keskelle ja se oli hienosti muuten tehty, tykkäsin tosi paljon. Joten, mä haluaisin antaa ne tähdet. Mä ihan aidosti suosittelen tätä kaikille, etenkin tässä kumarreilla on todella paljon Tanskaan päin. Mun mielestä tanskalaiset elokuvat, missä ei mene hyvin, on hyvin paljon samannäköisiä, samankaltaisia. Mutta sitten tulee vähän miinusta nytte. Miinusta ei tule itse elokuvalle, vaan miinusta tulee tälle julkaisulle. Kuten sanoin, tämän alkuperäinen nimi oli Lukas. Ja tässä puhutaan alkuperäiskielellä, tässähän puhutaan ilmeisesti ranskaa. No, tämähän on menty sitten duppaamaan englanniksi ja se kyllä alkaa jossain kohtaa mua alkoi vituttamaan. Ihan hyvin se oli jo dupattu. Mutta luulis Blu-ray aikana löytyvän myöskin vaihtoehto sille, että sä pystyt katsoa sen alkuperäisellä ääniraidalla. Jota julkaisua välttäkää tätä ehdottomasti. Mä toivon, että tästä tulisi vielä jossain kohtaa semmonen parempi julkaisu. Ja ilman tota duppausta mä olisin voinut antaa enemmänkin arvosanoja, joten mä lyön nyt ne tähdet kehiin. Tähtiä tälle tulee 4 kappaletta. Tykkäsin todella paljon. Mä oon likasten elokuvien ystävä. Eli elokuvien ystävä, missä kellään ei mene hyvin. Ja enemmän tai vähemmän niin kuin jokaisella hahmolla menee
Päin vittua. Van Dammelta on ilmestynyt myöskin tämän jälkeen yksi elokuva nimeltä Vidaian. Mulla ei sitä ole vielä. En viitti alkaa tilaamaan toiselta puolelta maapalloa elokuvia, joten on muutenkin vähän silleen, että tosi tosi harvoin ostan uutena yhtään mitään. Ihmiset, jotka mut tuntee, ne tietää sen, että mä en ole mitään krääsän kerääjä, että jos mä ostan elokuvia, mä ostan ne mieluummin sitten käytettynä. Mä haluaisin ihan aidosti kiittää kaikkia katsojia, jotka katsovat mun arvosteluja. Mä, ilman teitä mä en olisi varmasti tätä jaksanut tehdä. Ja tuun jatkamaan tätä projektia sillä tavalla, että aina jos tulee uusi Van Dammen elokuva, niin mä teen siitä arvostelun ja se sitten tulee julkaisemaan Videospace-kanavalla. Ja seuraava semmoinen pääteemakin on jo valittuna, mutta se sitten paljastetaan siellä itse live-lähetyksessä. Joten Videospace-kanava, käykää ottamassa jokaiselta somekanavalta se haltuun. Se löytyy Facebookista ja YouTubesta lähinnä. Joten menkää ottamaan ne haltuun. Todella, todella hieno projekti oli. Joten kiitoksia, tuhansa kiitokset teille. Ja nähdään hyvin, hyvin pian. Ootte rakkaita ihan oikeesti. Kiitos, morjes! Tiesit sisään kuskaitiin. Mä mun sorruin matkopointiin. Ja siinä sitten tuskailtiin. Yeah.